Morjesta, päivää että pätkäti, vai miten se sanotaan. Nyt meillä on tässä seuraavaksi myytin murto osa 1. Elikkä hanskahan on löysytetty. Toimii hyvin. Nyt tehdään se suuri virhe, minkä hyvin moni meistä tekee. Elikkä kun lähdetään kiristämään näitä hanskoja, niin kuin hanskaa kätteen kiristetään, niin pidetään käsi auki. Moni tekee jopa pöytää vasten. Vedetään ihan maailman yrväsä, että saadaan oikein tiukalle, että pysyy se hanska siellä kädetään. Vielä lujasti nuin. Ja sitten se onkin tämmönen. Kuunnelkaa. Siinä vetää kaikki niin vastaan. Ei se mene edes kiinni enää. Niin sitten kun me aukastaan nämä remmit täältä. Nyt se on löysällä. Taas toimii. Elikkä tippi numero 1. Remmit auki, hanska kätteen. Hanska kiinni. Sitten lähdetään kämmenselkä. Ei missään nimessä liian tiukalle. Pitää olla mahdollisuus kämmenellä elää siellä. Kämmenselällä pyöristyä. Pitää olla tilaa. Poweris on tämä. Tämä vettää monesti vastaan. Tuo kannattaa olla kans löysällä. Sormia voi kirjata sillä omaan tunnon mukaan. Se ei vaikuta niin paljon. Mutta en lähtisi vetämään tuoltakaan ihan täysin kirjalle. Ja ranneremmi sitten sen mukaan miten haluaa, että on taittuva. Eli ei missään nimessä kiristetä tuota kämmenselästä niin hirviän lujalle. Niin katsokaa miten nyt toimii. Sehän toimii. Ja sitten on tietenkin nämä ulkoremmit, mitkä kannattaa jättää mahdollisimman löysällä. Mä nyt kassailen tämän tästä vielä ja katsotaan tekemästä uuden videostakin muusta aiheesta, mutta pro tip numero 1 oli siinä. Kiitos!